Moi. Mä olin just lähdössä töihin ja ajattelin, että päivittäisin vielä tässä pikkusen. Tuli jotenkin sellainen huvittava juttu mieleen, kun mä olin toissa vuonna musiikki- ja mediatapahtumassa ja muistan siellä isot levyyhtiön pomot puhu paljon sitä, että kuinka trappi tulee Suomeen ja suomalaiseen popmusiikkiin. Ja tää trappi, jos ei joku tiedä, niin se on siis tämmönen jenkki musiikki räpistä oleva tämmönen versio, missä on tosi matalaa bassoa ja sitten semmonen tunnusomaisena semmonen siis nopea haikka, jossa on tommonen outo rytmiikka. No, joka tapauksessa, niin siellä puhuivat, että se tulee niinku nuorille. Mutta jotenkin, että se niinku iskostui siinä, kun mä olin lähdössä töistä ja kävelemässä autolle päin. Ja sitten siinä tuli pari semmoista nuorta jäbää kauempana mua vastaan ja ne oli hupu päässä, tiekkö. Ja joku Bluetooth-kaiuti repussa ja sitten kauheasti kiroili koko ajan ja puhui jostain autosta, joka menee ihan sairaan lujaa. Ja sitten ne häipyi siitä, meni mun ohitte ja jumputus kuuluu. Ja jotenkin se on hauska, kun kuuluu sitä musiikin seasta se bitches and the cars and the money and the fucking and the... Ja sitten samaan aikaan puhuu tismalleen samaa, mutta suomeksi kaikista noista samoista aiheista. Ja en tiedä, jotenkin ihan... No, se musiikki vaikuttaa nuoriin. Se ajatuksia vaan. Joo, mä lähden töihin. Back to the business. Ei hyvänen aika. Naurattaa vieläkin toi mun kyhäelmä tohon. Pitäis varmaan paistaa makkaraa tuo joku kerta. No, joka tapauksessa, hei! Mä halusin näyttää teille mun uuden skita. Heikkisen Samu teki mulle käsityönä aivan uskomattoman upeen akustisen kitaran. Tällä olisi tarkoitus soittaa sitten EP:n kaikki kappaleet. Siis tässä on niin jotenkin semmonen lämmin soundi ja yhtä aikaa tosi selkeä. Sanotaanko, että jos levystä tulee huono, niin se ei jää ainakaan skitastakin. Sit se on jätkä sen vika. Upea. Joo, mä soittelin pari kertaa läpi ton kappaleen. Ja mielestäni tää viimeisin otto oli aika jepulis. Katso nyt, jääkö viimeiseksi, mutta me voitais itse asiassa kuunnella siitä nyt ihan pieni pätkä. Sen nimenen kappale, kun koti on kotini. Sä voit matkustaa kauas. Hyvä tuli. Mä lopettelen tältä päivältä, mutta mun mielestä musaa on hauska tehdä tällain rennolla otteella ja jotenkin ei liian tuotetusti. Ja mä kuitenkin varmaan noitten yleäksen listapoppareitten kanssa taistele tällä mun folkmusiikilla. Niin. Mutta hei, indie kunniaa ja tilaa kanava. Kattele muukin videot, siellä on muun muassa toi Koti on kotini live-veto. Palataan. Moi!